Nyt alkaa tässäkin tallissa tapahtuma. Vaihelaati kosiksi. Täällä on vähän katkaisuhoita. Me mennään tehdä tandemin tästä. No paskan marjat. Otetaan tuo vaihelaatikko irti ja korjataan se yksi akseli sieltä. Herra taas nukkuu asennossa. Se on ihan sippi taas. Joo, pistin nämä tänne näin. Pakoputki nyt on paikoillaan. Katsotaan muu tuo 15 näissä. Laitetaan takajarrun estekin kuppi ensin tyhjäksi. Sitten sinne laitetaan uutta jarrun estettä. Sitten ilmatta. Pumpataan paine täältä ja täältä löysättä kiinni. Taas paine. Nyt vaikuttaa, että alkaa olemaan nää. Ensin on vielä ilmaa säätyä. Sieltä on kaksi kupillista vettä tyhjäksi. No niin, silloin koe on suoritettu. Ja ihmetetään, mikä helvetti se alkaa raplattamaan, niin tämä täältä taas irtosi. Siihen pitää laittaa parempi tuo. Näyttää, että se vastaa nuo aika ahtaaksi. Se nippu se meni poikki. Siihen varmaan häätyy laittaa joku teräksi ne nippusi. Että se kestää. No niin, kun koe on otettu, niin sitten kannattaa. Vikakoodit kuitattaa ne ja tuo huoltovalo kanssa sitten kuitattaa. Tässä nyt on tämä huoltovalon kuittaus. Eli mitä? Katsotaanpa. Siinä olisi toukokuussa 20 olisi huolto. 22478.8. Ja nyt on 221907 maaliskuun. Eikö 27? Millä tänne nyt tällä vuosia 10 000? Kumpi nyt tulee ensin? Tuleeko 10 000 vai kilometriä vai vuosi? 23907. 26. helmikuuta 21. No niin. Aikoinaan ostin tämmöisen Pemarin koodinlukija, ja tämä on Wifiillä tai sitten langalla, ja tämä on Pro-versio, että siinä oli se halvempi versio, 5 pyörää. Täällä nyt pystyy vaikka kaikki Pemarin pyörä kuittaamaan. Olisiko ollut joku 800 €? Tuossa on se pinni, mistä se luettaa, nyt se on. Eiköhän se ole nyt huollettu. Siinä on muutama vielä pikku juttu, mutta en ehkä ala vielä laittaamaan. Nämä rauhat tänne näin. En laita niitä sen takia, että me pääsen tarkistamaan nämä moottorin runkopulttiin kirreivät, varsinkin nämä täältä näin jossain vaiheessa, kun olen vähän ajanut. Sitten pitää laittaa tuohon tuo parempi tuo ja penkki. Jaa, kyllä se nyt on huolettu. Käyty koeajolla ja valvova mestarikin on ollut täällä aina matkassa ja saatana, se on kova paka, johon mä oon limsa. Limsapullo ja tämmönen. Miehän on vetänyt täällä kiniä ja kalleja.